Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. No niin, on aika palata taas teräksisen miehen pariin, kun tämän vuoden yksi odotetuimmista leffoista, James Gunnin ohjaama ja uuden DCUn aloittava elokuva Superman on ensi-illassa ja nyt myös arvostelussa. Rakastan James Gunnin aiempia Marvel- ja DC-tuotoksia ja odotin tätä leffaa kuin kuuta nousevaa. Edelliset leffat, jossa Superman oli mukana, ei aivan uponnut meikäläiselle päässeet maaliin, paitsi Snyderin loistava Justice League-leffa. Joten odotin kyllä innolla, että mitä James Gunnilla on tarjota. Teräsmies ei myös aina ole ehkä se helpoin sankari leffan pääosaan. Ei välttämättä myöskään se oma suosikki, mutta odotukset kasvoi kyllä melko suuriksi nähtyäni ensimmäisen trailerin. Mutta mites tää leffa sitten maistuu? Entä mitä jos vertaa aiempiin James Gunnin leffoihin tai miten näyttelijät toimi rooleissaan? Onko Coren Sweet toimiva Man of Steel? Tai mitä odotan DCUn tulevaisuudelta? Muun muassa näihin vastauksia arvostelusta. Ai niin, me käytiin meidän Sällin kanssa katsomassa tämä leffa yhdessä. Ja kyseessä oli hänen ensimmäinen näytelty supersankarileffa, jonka hän näki siis teattereissa. Me ollaan katsottu yksi Spider-Man-leffa yhdessä, mutta muuten tämä oli niin ensimmäinen teatterissa. Ja hän kyllä piti myöskin tästä elokuvasta. Mutta hei, sitä ennen, jos katsot YouTubesta, niin hei, pistä peukkuun, jos tykkäät tästä. Pistä kanava tilaukseen, muistutuskellosta päälle näitä aina, koska tulee uutta sisältöä. Sen lisäksi jätä kommentteja, kerro mitä mieltä itse olit tästä leffasta, jos olet nähnyt tai aiotko mennä katsomaan, mitä odotuksia sinulla oli tähän liittyen, täyttyykö ne, ja mitä mieltä olet uudesta teräsmiesnäyttelijästä tai tästä James Gunnin DCU-aloituksesta, ja mitä odotat tältä DCUlta tulevaisuudessa. Ja Leffahullu-kanavan jäseneksi voi myös liittyä. Siellä näkee esimerkiksi ennakkoon videoita ja se myös auttaa kanavaa. Pystyt tukemaan sillä tavalla kanavaa, joten kiitos kaikille jäsenille, olette mahtavia. No, sitten itse arvosteluun. Kaikki ehkä tietää, että meikäläinen on iso Marvel-fani. YouTuben katsojatkin näkee taustalla paljon Marvelia. Mutta kyllä DC-leffat tulee aina myös katsottua. Ja onhan Superman se ensimmäinen supersankari, sillä hahmo esiintyi ensimmäisen kerran jo vuonna 1938 sarjakuvien sivuilla. Ja koska James Gunnilla on leffoissa ja sarjoissa aina kovaa menoa ja on myös timanttisen kovaa soundtrackia, niin mä odotin myös tältä leffalta yllättävän paljon soundtrackia. En ole ihan varmaksi koskaan odottanut leffan soundtrackia näin mielenkiinnolla kuin tässä. Mutta itse leffa. Mä tykkäsin ensinnäkin todella paljon siitä, että tää ei ole taas yksi alkutarina, vaan Superman on ollut sankarina, hän on tullut julki muutamia vuosia sitten, on toiminut sankarina nämä vuodet. Hän on seurustellut Lois Lanen kanssa muutaman kuukauden ja suhde on vasta alussa, se tuo tämmöistä mielenkiintoista twistiä. Eli tämä on periaatteessa niin kuin tarina nuoresta Supermanista tai sellaista, että hän on aloitellut muutaman vuoden toiminut rakkauselämän alussa ja näin, eli niin kuin uudenlainen tulkinta siitä. Toimii varsin hyvin, mutta ei ole kuitenkaan se semmoinen alkutarina, että täytyy selostaa, että ketä on teräsmies, miten hänestä on tullut, miten hän on saanut voimat ja bla bla bla. Ne kerrotaan nopeasti ja ytimekkäästi leffan aikana. Sellaiset katsojat niin kuin jo tietää tässä kohtaa. Tämä on kuitenkin aika monessa Superman-leffa jo. Ja se oli mukavaa tässä. Sitten mä pidin myös siitä, että leffassa nähdään muitakin sankareita. Vaikka tämä onkin teräsmiehen soololeffa, niin silti oli näitä muita sankareita.
Esimerkiksi Guy Gardner, Green Lantern toimii tosi hyvin, mutta hitto vielä oikeasti, Mr. Terrific varastaa kyllä shown. Siis, mä oon nähnyt, hän oli The Flash-sarjassa, mutta tämä tulkinta oli mun mielestä todella timanttinen ja niin varastaa suorastaan tämän shown. Mukana on myös Hawkgirl, mutta hän jää ehkä hieman liikaa taustalle. Ja Krypto, ai että mä niin tykkäsin Kryptosta. Siis traileri ei paljastanut vielä kaikkea tämän hahmon kanssa, enkä mä nyt itsekään tässä spoilaa, mutta hitto vielä muistuttaa meidän nuorempaa koiraa Kaapoa, joka ehkä myös pitää alkaa kutsumaan Kryptoksi. On meinaan samanlainen jääräpää kaveri ja melkein ulkonäköäkin hyvin paljon molemmilla on samanlainen. No sitten pikkusen hahmoista muutenkin. Että Nicholas Hoult Lex Luthorina on muuten mahtava. Siis Hoult on niin oikea valinta tähän pahiksen rooliin, vaikka olikin ensi ehdolla teräsmiehen rooli, mutta oli niin nappivalinta tehdä hänestä Lex Luthor. Siis tämän leffan Lex Luthor on yksi parhaimmista Luthor-tulkinnoista kyllä ja niin kuin ehdottomasti mä tykkään ja oli oiva veto. No entä sitten David Corenswet? No, Corenswet on myös ihan hiton mahtava. Siis hän sopii hyvin uudeksi, hieman nuoremmaksi Supermaniksi. Hän toimii mahtavasti tämmöisenä hieman sinisilmäisenä, mutta rehtinä sankarina, joka ei ole täydellinen ja myös ehkä hieman epäonnistuu joskus, mutta hyvin semmoinen inhimillinen, ottaen huomioon, että Superman on alien. Ja tämä leffa tuo myös hienosti tämän asian julki ja käsittelee sitä tyylikkäästi. Corenswet hallitsee myös todella hyvin Clark Kentin, hieman kömpelön toimittajan, joka onnistuu jostain syystä aina haastattelemaan Supermania. Koska kukaanhan ei tietenkään tiedä sitä, että Kent on Superman. Leffa myös hauskasti alkaa käsittelemään sitä asiaa, miten tämä Clark Kentin silmälasi jippo on aina niin hyvä ja miten se auttaa, että ihmiset ei tunnista, että hän on Superman. No miten sitten muut näyttelijät? No, me nähdään muun muassa Lois Lanenä Rachel Brosnahan, joka toimii roolissaan todella hyvin ja Corenswetin ja Brosnahanin välillä on oikeasti ihan kunnon kemiaa, joten Clark ja Lois toimii mahtavasti. Sitten me nähdään muun muassa Sarah Sampayon näyttelemä Eve Tessmacher Lex Luthorin naisystävänä ja Sampaio näytteleekin hauskasti tämmöistä pimboa-hahmoa, mutta joka on ihan ehkä yllättävänkin fiksu kuitenkin. Toimii aika hauskasti. Wendell Pierce toimii Perry Whiteina, hyvä pikkusivurooli. Skyler Gisondon Jimmy Olsen on oikeasti tosi toimiva. Tämä on ehkä leffojen paras Jimmy Olsen. Saa ihan hyvää niin kuin ruutuaikaa ja käytetään ihan kätevästi. No sitten on Ma ja Pa Kent, eli Clarkin adoptiovanhemmat, ja Neva Howell toimii mahtavasti äitikenttinä ja Pruitt Taylor Wins sitten isäkenttinä. Hieman tommonen, miten nyt sanoisin, haikea, surumielinen, tämmönen hieman höppänä, joka rakastaa poikaansa ehdoittaa. Mukana on myös Rick Flackia, Metamorpho. Sitten on tuttuja Otis, Lex Luthorin kätyrinä. Cat Grant, hauska on myös, että hänet on tuotu mukaan tuo hieman pimpohko Daily Planetin toimittaja. Joten tosi hauskaa, että Gunn on tuonut tämmöisiä paljon teräsmiehen tuttuja sivuhahmoja, mitä ei välttämättä leffoissa niin paljon on nähty, niin tuodaan mukavasti esille. Ja sitten tosiaan nämä muut sankarit. Meillä on Eddie Kathegi, joka näyttelee Mr. Terrificia, toimii todella mainiosti. Nathan Fillion, mä oon aina rakastanut Nathan Fillionin ja sopii niin mahtavasti Guy Gardneriksi, eli Green Lanterniksi.
Kyllä, me nähdään vihdoin Green Lanternia, jotahan me ei olla nähty kuin Ryan Reynoldsin siinä surullisen kuuluisessa leffassa. Nyt me saadaan Green Lanternia ja onhan sitten tulossa se Lantern-sarja myös, mitä odotan todella paljon, missä Philly on myös mukana. Ai että oli muuten herkullinen. Odotan, että hän pääsee kunnolla revittelemään semmoinen ehkä vähän ronskimpi hahmo, koska tämä on selvästi tämmöinen meillä Suomessa K12-ikärajan saanut tämmöinen leppoisa Superman-leffa, niin kuin voisi sanoa. Isabella Mercer taas näyttelee Hawkgirlia. Varsin toimiva, jää ehkä pikkusen enemmän sivulle näihin kahteen muuhun verrattuna. Ja sitten mä tykkään siitä, että tässä leffassa lähdetään tekemään pikkusen twistejä Superman-mytologiaan, alkuperään. Tässä esimerkiksi tämä Jor-Elin viesti pojalleen. Siinä on pieni twisti ja se on melko radikaali twisti, ja todella rohkea, ja siitä tulee varmasti jonkunlaista porua myöskin, mutta mä tykkäsin, että tässä oli tämmöinen tuotu mukaan. Ja Jor-Eli muuten näyttelee Bradley Cooper. Mä en tunnistanut leffas kyllä, että oli Bradley Cooper. Mä yritin itse jälkeen tutkia, että oikeasti oli vai, mutta kyllä niinhän Gunn myös sanoi joskus haastattelussa aiemmin, että Cooper on mukana. Tässä on myös muutenkin tuttuja näitä James Gunnin Marvel-kavereita, eli jotka on näytellyt tuossa Guardians-leffoissa, kuten Bradley Cooper, mutta sieltä löytyy myös pienistä sivurooleista tai äänirooleista Bo Clementifia ja Michael Rookeria, ja no onhan siellä myös Gunnin muita tuttuja kavereita äänirooleissa. Niin Jor-Eli näytteli Brad Cooper ja sitten Clarkin äiti ja Lara Angela Sharafihan, heillä on tämmöiset pikkuruiset roolit. Mä tykkäsin myös, että oli teräsmies-robotit mukaan, eli tämmöiset palvelijarobotit, ja Alan Tudykkihan siellä oli yhden äänenä, tämän numero 4, mikä on eniten äänenä, ja Alan Tudykin äänen tunnisti heti hyvin samantyylinen robottihahmo ääninä, varsinkin kun Andor ja Rogue One leffassa. Sitten mä tykkäsin, että tässä oli tää tämmönen kajun hirviö. Tulee mieleen paljon Guardians 2 alku, mutta on tuotu tämmönen jättikokoinen hirviö sinne keskellä kaupunkiin taistelemaan. Tämmönen vähän Godzilla-tyylinen hahmo siellä, ja sit Supermanin pitää auttaa pelastamaan kaupunki tältä. Myös nämä leffan tämmöiset metahuman pahikset oli varsin toimiva, eli The Engineer ja Ultraman sekä Hammer of Boravia. Ja näihin liittyy sitten hyviä twistejä, ja mä tykkäsin tosi paljon tästä. Ja siitä, että vaikka tässä on Lex Luthor, joka nyt nähdään aina Superman-leffojen pahiksena, niin näitä muita oli niinku hauskaa, että oli tämä The Engineer ja Ultraman. Ei ole taas tuotu kenraali Zodia mukaan, joka on nähty yllättävän monesti niin kuin leffoissa ja näin, vaan on sitten vähän uudempia, tämmöisiä pienempiä hahmoja, mitä vähän niin kuin Gunn tykkää muutenkin tehdä niin kuin Guardiansseissa, tuoda näitä tämmöisiä pienempiä, ei niin tunnettuja hahmoja mukaan, tai sitten mitä hän teki Suicide Squadin kanssa, tämmöisiä ei niin tunnettuja hahmoja, antaa niille isompia rooleja. Se on aina mun mielestä tosi hyvä veto Gunnilta näissä hänen leffoissaan. Tämä Maria Gabriella de Faria toimii varsin hyvin engineerinä, ja sitten tosiaan Ultraman ja Hammer of Boravia toimii myös varsin hyvin. Mä tykkään myös siitä, että leffa inhimillistää tosiaan Supermania mahtavasti. Hänellä on jumalaiset voimat, mutta hän on hyvin inhimillinen saamansa kasvatuksen ansiosta, ja tämä leffa tuo sen todella hienosti esille. Oli myös tyylikäs nähdä, miten Superman esimerkiksi paranee auringon voimasta. Oli tehty todella hienosti ja näyttävästi, hyvin vähän erilaista, mitä muuten on nähty. Ja niin, että, no spoilereita, tämä leffa alkaa siitä, minkä trailerissa nähtiin, että Superman tippuu taivalta saatuaan kuokkaan pahiksilta, ja Krypto astuu mukaan sitten pelastamaan. Mitä sitten soundtrack? No, siis oli todella kova. Ei ehkä niin monta biisiä kuultu sellainen, mitä mä odotin. Ehkä ihan hyvä sinänsä. Annettiin Superman-temelle tilaa, eli se tuttu John Williamsin tekemä Superman-teme, jota tässä leffassa
käytetään ja on muokattu semmoisen vähän James Gunn-tyyliseksi rock-versioksi, mikä ei ole trailerissa kuultiin, niin se kyllä rokkaa ihan täysillä. Ja siellä on pari semmoista, muutakin semmoista niinku rock-biisiä, semmoista James Gunn-tyylistä biisiä, rock-pop-biisiä, mitä ei ole niin tunnetuilta ehkä bändeiltä tai niin tunnettuja biisiä, mutta sopii niin mainiosti tähän ja odotan kyllä oikeastaan koko soundtrackin kuulemista myöskin. Mä tykkäsin myös siitä, että leffa ei ole semmonen synkkä, mitä edelliset DCEU-leffat ja no edellinen teräsmiesleffa Man of Steel oli. Elokuva tasapaino oli hienosti action-kohtausten ja sitten rauhallisemman menon välillä. Esimerkiksi Louis Lane haastattelemassa Supermania oli kyllä todella hyvä ja mahtava kohtaus. Tai se, miten Jimmy Olsen yrittää hankkia tietoa Luthorin suunnitelmista, toimi varsin hyvin. Ja elokuva on myös James Gunnille hyvin tyypillinen, semmoinen ihanan värikäs ja pirteä. Ja sitten se semmoinen twisti, että kansa vähän kääntyy Teristä vastaan, oli myös tosi mahtava idea. Ja muutenkin se fiilis, että teräsmies ei ole täysin voittamaton, haavoittumaton, vaan niin kuin, hän voi saada selkään pahiksilta ja tehdä virheitä, niin se oli tosi hienosti tehty ja uppos meikäläisen tosi hyvin, koska joskus niin kuin se, että teräsmies on semmoinen voittamaton ja näin, niin se on vähän tylsä nähty konsepti ja liian semmoinen, teräsmies on liian semmoinen puhtoinen ja näin, niin se on aina kanssa vähän. Ja tässä se teräsmiehen se, että hän ottaa hommat aina omaan niin kuin haltuun, menee pelastamaan jotain, menee toisiin valtioihinkin näin ilman oman valtion tai muiden valtioiden lupaa niin sanotusti, niin miten se nähdään, mitä se voi aiheuttaa. Poru on tosi hyvä, vaikka hän sanookin, että hänellä ei ole mitään, että hän ei ole edes täältä ja näin, niin hän menee vaan omana itsenä, mutta se aiheuttaa mukavaa pientä konfliktia ja toimi tässä tosi hyvin. Mun mielestä James Gunn ymmärtää hienosti teräsmiehen hahmon, ja tämä ei ole myöskään semmoinen räävitön James Gunn sekopäähahmo, vaan just semmoinen, kun teräsmiehen kuuluukin olla. Ja tämä elokuva ei ole syntytarina, ja se ei jää esittelemään näitä hahmoja, vaan luottaa siihen, että kaikki jossain määrän tuttui hahmoja. Mua vähän sinänsä harmittaa se esimerkiksi, mä jäin vähän kaipaamaan taustoja esimerkiksi täällä Justice Gang-hahmoille. Toivottavasti niitä nähdään myöhemmin, jossa ja annetaan vähän enemmän taustoja heille, koska tässä ei oikeastaan mikään hahmo ei saa mitään taustoja, vaan tämä leffa kertoo tiettyjä asioita ja that's it. Luotetaan siihen, että ihmiset tietää, että Supermanin ja näitä sivuhahmoja esimerkiksi, ja loput sitten selviää tai on selviämättä leffan aikana. Käsikirjoitus ei ehkä ole parasta James Gunnia, mutta tarpeeksi toimiva tällaisen blockbuster-leffaa, ja tässä on tämmöinen kahden valtion konflikti isossa asemassa, niin heijastaa tosi paljon suoraan tämänhetkistä Lähi-idän menoa. Leffassa on kuvaus varsin oivaltavaa, toimivaa, varsinkin kun nähdään Teriksen lentoa tai taistelukohtauksia. Tehosteet toimii varsin hyvin, puvustus, Supermanin puku on todella toimiva. Samoin on tämä Justice Gangin puvustus myös. John Murphyn, David Flemingin musiikista ei sinänsä ole mitään erityistä maininta, paitsi että käytetään mahtavasti John Williamsin aikanaan säveltämään tätä Superman-temeä useaan kertaan. Ja parissa tämmöisessä Superman-patsastelukohtauksessa teme soi siinä, niin kyllä iho meni ihan kananlihalle ja silmäkulma pikkusen kostu, teki mieli huutaa, fuck yeah! Näin se pitää hoitaakin. Eli kyllä mulla jäi tosi positiiviset fiilikset ja mä tykkäsin tästä leffasta ehdottomasti. Tarina nyt en lähde tähän sinänsä aukaisemaan enempää, vaan käykää katsomassa leffa, etten spoilaa sitä tarinaa. Sanotaan vaan, että siinä on teräsmies, siinä on pahiksia ja siinä taistellaan ja näin poispäin. Varsin toimiva. Arvosanaksi mä antaisin tällä jopa 9/10. Kyllä mä dikkasin tästä ja mä ehdottomasti suosittelen. Käykää kattoo leffat teattereissa. Hienoa nähdä taas kunnon Superman-leffa. Ja tää heinäkuu on oikein kunnon sarjakuva sankari elokuva, kun Superman tuli nyt ja pari viikon päästä Marvelin Fantastic Four.
Sitten mä haluan mainita myös sen, että Finkinote sai tämmöisen All Star Superman-lehden, eli Grant Morrisonin kirjoittama ja Frank Guolain piirtämä All Star Supermania. Tämä on tämmöinen special edition tästä numerosta 1. James Gunn sanoi, että hän käytti todella paljon tätä All Star Supermania, kun hän kirjoitti tämän oman Superman-leffansa. Ja mä luin tämän heti tässä näin mukavasti tänä aamuna kesäisesti tuolla ulkona, kun ulkona alkaa olemaan yli 20 astetta lämmintä. Ja tässä on hienosti Superman käylentelee auringossa, saa sieltä pikkusen liikaa voimaa ja saattaa alkaa tekemään kuolemaa, koska sai auringosta liikaa voimaa. Ja oliko tämä kaikki Lex Luthorin suunnitelmaa? Tulee aika mielenkiinnolla esille. Mun tekee myös heti lukea lisää tätä All Star Supermania, joten saattaa olla, että mä käyn jostain metsästämässä tämän albumin, koska tämä nyt on jo muutamia vuosia vanha, niin että siitä on ihan albumi jo tullut. Mitä mä vielä sanon tästä pikaseen? Tarina vaikutti mielenkiintoiselta. Frank Quitelin tarina kun piirustus on tosi hyvää, paikoitellen vähän hassua, ja Lex Luthorista mulla tulee tosi paljon mieleen Marvelin Charles Xavierin identtinen sisko, tämä Cassandra Nova, jostain syystä näyttää todella paljon siltä. Mutta tässä on tämmöistä mörrinkäistä mukana myös, eli täällä on ihan selvästi pikkusen havaittavissa jo tässä ekassa numerossa sellaisia hieman asioita, mitä James Gunn käytti tuossa leffassa. Ja hei, mahtavaa, että oikeasti Finkinote on niinku tällaisia, että saa tämmöistä niinku lehteä myös, koska tämä perustuu sarjakuvaan, niin mun mielestä on tosi jees, että sai tämmöisen sarjakuvan. Ja oikeasti mä oon Marvel-hullu, mä luen todella vähän nykyään enää DCtä, mä keskityn lähes täysin pelkkään Marveliin, niin olipa mukava päästä pikkusen taas lueskelemaan DCtä ja Supermania. Tää lehti, tää lukee niinku tosi äkäiseen läpi, niin mut jätti kuitenkin semmoisen halun, että taidanpa lähteä metsästämään lisää tätä. No niin, tää oli Leffailupodcast tällä kertaa. Muista laittaa kommentteja. Ootko sä nähnyt tämän uuden Superman-leffan tai jatko mennä katsomaan sen? Mitä mieltä olit siitä? Mitä mieltä olet uudesta Supermanin näyttelijästä tai Lex Luthorin näyttelijästä tai muista sivuhahmoista? Miten tämä leffa sulle toimi? Oletko Superman-leffojen fani tai sarjakuvien? Luetko sä sarjakuvia? Tai oletko sä lukenut tämän Grant Morrisonin All Star Supermanin? Ja jos oot, niin mitä mieltä sä oot tästä tarinakokonaisuudesta? Ja mitä sä haluat nähdä lisää tulevilta Superman-leffoilta, DCUlta? Mä ainakin odotan innolla, mitä James Gunn saa aikaan tällä universumilla ja mitä muita leffoja ja kenen tekeminen me niitä nähdään ja tietenkin mitä näyttelijöitä ikonisissa rooleissa. Pistä kommenttiin. Ja hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuun, jos pistä kanavatilauksen, muista kellosta päälle, näet aina, koska tulee uusia videoita ja sen lisäksi ottaa kanava kasvamaan, eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. YouTuben puolella siellä on jäsenyydet, superominaisuudet päälle, sieltä voi jäsenet tulla kanavan jäseniksi ja sieltä saa erikoismainintaa esimerkiksi tohon nimen, kun on kanavan jäsen ja sit saa erinäköisiä hyviä asioita, näkee ennakkoonkin. Esimerkiksi tämänkin on nähnyt varmasti jo aikaisemmin, jos on kanavan jäsen, tämän videon sieltä ja muita videoita tulee. Esimerkiksi täällä on paljon täällä leffahuoneessa kaiken näköistä, mistä on tulossa lähiaikoina varmasti video, niin niitäkin näkee sitten ennakkoon, kun on kanavan jäsen. Joskus tulee jopa pelkästään jäsenille tarkoitettuja videoita. Ja sen lisäksi on kaikki korostettuja vastauksia ja tila- ja tämmöisiä merkkejä ja muuta kaikki. Kyllä te tiedätte YouTube-juttut. 0,99 € kuussa tai 2,99 € kuussa, niillä saa erinäköisiä asioita, kun tilailee tai on kanavan jäsen. Ja niitä supertykkäyksiä, superkommentteja, kaikkea voi laittaa, niin siitä tulee muutamat
muutamat 10 sentit sitten tähänkin suuntaan, eli kiitos kaikille, jotka olette niitä laittaneet. Ottakaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne. Meikäläinen tekee Marvel Podcast Suomea, Star Wars Podcastia ja sitten sen lisäksi meikäläinen kuuluu Leffamediaan, jos on yli 30 sisältötuottajia, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvää. Sieltä löytyy leffa- ja sarja-aiheiset uutiset, huhut, trailerit, sieltä löytyy haastatteluja, kaikennäköistä leffa- ja sarja-aiheista. No niin, tää oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.